tänne, ihan kohta kohdillaan on, kun meikäläiset täältä korjaa kalmo. Ääkäinen eläkeläinen on sankari toissapäiväinen. Ääkäinen eläkeläinen syystäkin on äkäinen. Ei ääntämme kuulla, meidät vaimennettu on. Oomme lääkkeitä täynnä kuin muumiot. Ihmisarvon, jos et hyödyksi oo, tulee laitostuomio. Sukulaiset, ne pahimmat on, nimi alle lappuun, jossa lukee syyntakeet on. Pesä pannaan jakoon, vaikka hengissä on. Harmittaa, kun tommoset mätämunat hautonut on.